Tässä on semmoinen ajantietotaulukko. Tää on vuodelta 1841. Mäpäs tuohon vähän laitan Jukan sormet edessä. Ja tässä on se ajantietotaulukko. Tää on sen takia mielenkiintoinen. Tässä on tää ajantieto täältä ennen ajanlaskun alkua ja mä en sitä aio lukea. Ja sitten on ajanlaskun jälkeen tapahtumia, niin siitä. Mutta mieluummin vasta tuosta 1000-luvun paikkeelta. Mutta tässä on nyt ihan ajanlaskun alun jälkeen vuonna 1971 hävitit roomalaiset Jerusalemin temppelin ja kaupungin keisari Salpianuksen hallituksen aikana ja koko Juudan kansa hajoisi ympäri maailmaa. Vuonna 100 kuoli evankelista ja apostoli Johannes, profeetta. Mä harppaan tästä vähän ylitte. Tuhatluvulta suunnilleen vuonna 987 suostui Venäjän suuriruhtinas Vladimiri ensimmäinen Kristuksen uskoon, joka sitä myöten rupesi leviämään myös hänen alamaistensa seassa. 1146 ruvettiin Moskovaa, Ryssän valtakunnan pääkaupunkia, rakentamaan. 1156 Ruotsin kuningas Grif IX suurella sotajoukolla Suomen maata voittamaan ja ristin uskoon saattamaan hänen seurasansa oli Uppsalan piispa Henrik, evankeliumin ensimmäinen saarnamies maan ja seuraavina talvena murhattiin hän pakanoilta. – 1249 antoi Ruotsin kuningas Grif XI sen jalon ruhtinas Virken Jarlin kautta alansa ottaa Pohjan ja Hämeenmaan ja evankeliumin opin näivetin maakunnan asujille ilmoittaa, joiden turvaksi ja suojelukseksi hänelle myös rakennettiin Hämeenlinna. Ja sitten Korsholman linna Vaasan paikoilla. Tämä oli siis 1249. Näinä aikoina luullaan myös ne Vaasan pääkaupungin pitäjät, jotka vielä ruotsin siellä puhuvat.
saaneet asuvaisensa Ruotsista. Sitten 1260 rakensi ja asetti sama mainittu ruhtinas ja valtakunnan edesseisoja Birger Jarl. Stockholmin Ruotsin valtakunnan pääkaupungin. Se oli siis 1260. Ruotsin Tukholma kaupunki. 1293 tuli Ruotsin valtakunnan edesseisoja Torfey Knutinpoika sotajoukkonsa Karjalan maata voittamaan ja sen maakunnan pakanallisia asukkaita kristityiksi saattamaan, jota toimittain hän myös Viipurin linnan perusti ja rakensi. 1300-luvulla 1300 päätettiin Turun tuomiokirkon rakennus, jonka jälkeen Suomenmaan piispat rupeisit sen kirkon tykönä asumaan, josta ajasta myös Turun kaupungin alku on luettava. Useammat kerrat on sitten tämä kaupunki osittain vihollisilta ryöstetty, osittain tulipalolta kovin turmeltu erinomattain vuosina. Ja sitten tässä on näitä vuosilukuja 25. Mä luettelenkin ne sitten. Vuosiluvut 1318, 1421, 1429, 1459, 1473, 1522, 1546, 1565, 1568, 1592, 1594, 1603, 1614, 1618, 1624, 1656, 1678, 1679, 1681, 1684, 1711, 1728, 1738, 1775 ja 1827. Se on kyllä paha juttu Turun kohdalla ollut, että sitä on niin paljon tuhottu ja on tulipaloja ja ryöstöjä ollut siellä. Sitten 1302. Saatti Lamio Viejä, kauppamies Reapelista kompassin ylimitten tutuksi kaikille, kaikkialla merellä purjehtivalle turvalliseksi johdattajaksi. Jaha, tässä on siis kompassi 1302 luvulla, 1302 kompassi merimiehille. Sitten 1334. Eli sen paikkoilla sanotaan
saksalainen munkki Bertil Mars nimeltä. Sen jo ennen sitä ylös ajateltun ruupin sovittaneen ampumiseen, ruudin sovittaneen ampumiseen pyssyllä ja tykeillä. 1334 on ruuti keksitty. Että sitä on sovitettu niin kuin ampumiseen pyssyillä ja tykeillä. Se oli 1334. 1350 rupesi julma ja kuolettavainen rutto liikkumaan niin Ruotsissa kuin Suomessa, kuin myös useammaista muissa Euroopan valtakunnissa, ja surmasi ihmisiä summattomasti. Suomen maassa oli ilman sitä koko rutto liikkunut myös vuonna 1588, 1603, 1657 ja 1710. – 1436 ylös ajatteli Johannes Gutenberg, saksalainen Rointin kaupungista sen ylistettävän taidon ja Konstantin präntätä kirjoja, joita siihen saakka kynällä ainoastaan kirjoitettiin. Ylistettävän taidon eli konstin präntätä kirjoja 1436. 1462 vasta uudesta asetti ja sitten myös ylös levitti se jalo ruhtinas Iivan Kasikje. Mitch. Venäjän valtakunnan, jota yli 200 ajasta aikaa oli ollut surkeasti vainottu ja alaspainettu sekä sisällisiltä kapinalta nostajilta että ulkoisilta vihollisten ja armottomain muukalaisten väkivallalta. 1492 lähetti Christophe Colombo Vanuatusta syntynyt Espanjan hallituksen avulla etsimään uusia maita läntisen valtameren takoa ja löysi sieltä sen isoja merten saaria ja sitten toisilla reissulla myös kaiken suurten mannermaan, joka sittemmin muutama sinne kohta jälleen matkaileva kauppias
Amerika. Eli sitä yhteen kirjoittanut tietokirjan ruvettiin hänen nimensä Amerikan maata eli Amerikaksi kutsumaan. Aikaa myöten tuotiin tästä uudesta maailman osasta potaatit ja tupakki Eurooppaan, joista niitä ei ennen löytynyt. Potaatti tarkoittaa perunaa ja tupakki tuli Eurooppaan myös Amerikkaan. Samana vuonna lähetit Portugali uuteen tien verta myöten Astindiaan. No joo, tässä oli vanhaa tietoutta. Tässä sitä tulikin palan matkaa, mutta tällään kuitenkin vanhaa Suomea, niin kuin tästä näkyy. Mutta on siinä kuitenkin sellainen mielenkiintoista tuo vanha teksti, että siihen aikaan ei ollut sanomalehtiä ja on jotain sitten laitettu noihin kirjoituksia kansiin. Kiitos kun kuuntelit.